automatikainen tuli viivalle. Viivat ainakin koitti vähän tulla tyrkylle, että jos olisi päässyt vielä mukaan vähän sen päristelemään, mutta annettiin nuorimmalle, eli automatikainen sitten käy ajamassa tämän näytösajon, eli siellä on Pauli Lahtinen, Aki Saarni, Ville Saari, Aatu Matikainen, Ville Mikkonen ja Jonttu Rajala. Ja normaali lähtönä otetaan vähän autot vertailevat toisiaan ja lähdetään liikkeelle. Kyllähän siellä sitten Pauli Lahtinen saa Fiatilla vielä pidettyä tätä paalupaikkaa hallussa, vaikka näytösajosta on kysymys, niin ei ihan verenmakuutussa ajeta välttämättä. Tosin nämä kaverit kun laittaa kypärät päähän, niin kyllä se yleensä nappi painuu sen verran pohjaa. Lahtinen ajelee tuolla kärkipaikalla, Matikainen on siinä sitten seuraamassa, sitten on Jonttu Rajala, Aki Saarni, Ville Mikkonen. Jokisautossa on pikkusen erilaiset on rengassäännöt kuin näissä rallycross-autoissa, niin pito ei varmasti ole ihan paras mahdollinen, mutta hyvin Lahtinen on siellä saanut tuota kellopaikkaa pidettyä. Jonttu Rajala on siinä kakkospaikalla, eihän sen tosissaan niin kuin väkisin yritetä ohi mennä ja törmäillä, vaan siistiä. Katsotaan, jos löytyy se paikka ja ohitustilanne vaikka suoralla kiihdyttäessä, näin menee Matikainen kotisäädenkin suorittamaan. Siinä järjestyksessä rataa kierrellään. Ja sitten Lahtinen joutuu taistelemaan siinä hieman Ville Mikkosen kanssa. Käykö toi Jonttu sitten? Tuolla ruutulipulle Jonttu käy tuolla lisällekin suorittamassa. Lahtinen käy ja Mikkonen käy suorittamassa lisällekin. Ja näytösajon voittoa sitten ajaa. Sitten tulee Lahtinen, Mikkonen, Saari sekä Aki Saarni. Hienosti kyllä Lahtinen siellä taisteli Fiatilla rallycross-autojen joukossa.